Tere tere kaikille sinne, tässä niinku näin, tere tere kaikille. Mä kattelen nyt täällä rallia, kattelen ja tiitte, Lappi, nelonen ja ykkönen, niuille ja näin poispäin, mutta... Ja mä kattelen rallia täällä, ja sit kohta mä rupen pelaamaankin SimCityä, tai sitten Simsia, ja sit näin poispäin. Ja sitten toinen, mitä mä ajattelin, että jäänyt pitkästä aikaa vääntää taas musiikkia, ei sitä hetkeä tullut silleen, niin on, mutta ei tullut vielä, niin näin täällä tänään, ja tosiaan tällaisia juttuja, eipä siinä muuta, sitten mä jaan juon tällaista vettä, joka on sitruna vettä, että tuolla hyvä on. Mut tämmösiä juttuja on mulla ja tälleen, mutta eipä siinä mitään. Moido. Nähdään ensi viiton parissa. Tosin paikka kyllä ei sitten se olisi tää ajattelu, kun se pidempään, mutta nyt ei tällä hetkellä oo mitään unboxtua tai mitään pidempää, mistä tekisi, mutta tällaista niin näin, moi.